Terve kaikille! Tänään me mennään Robloxissa tämmöstä kuin Clean the Backyard. Ja siis mä en oo pelannut tätä ennen. Tässä niinku sun pitäis varmaan niinku pyyhkiä sun takapihaa. Ja joo. Tilatkaa mun kanava, se auttaa mua. Haluaisin play-buttonin, joten sekin auttaa mua, jos te subscribaatte. Kuka nyt heittelee tavaroita? Ja vanhoja pelejä ilmeisesti. Bro. Mitä? Kuka se otti just? I clean at your room. Ai äiti, siivos mun huoneen sillä, että se heitti tavaroita ulos. Ei. Miten paljon noita on? Oh my. Jep. See ya. Voinko mä oikeesti lähteä täältä? Mä en halua olla täällä. Onko täällä ole? On tuolla. Right. Heippa. Hei. Mä en pääse pois täältä. Mun on pakko. Mun on pakko kerätä säkkiä näitä. Back full. No ja sit mä voin ilmeisesti mennä tänne ja täältä upgradeaa näitä. Eli jos mä pajan tuota ja tuota, niin mitäs saada enemmän säkkiä nyt. Miksi mulla alkaa olla valkoista? Eiku jaa, tuolla toi mun energia, se loppuu. No. Mistä mä saan ruokaa? Joo, toi maksaa 5. Upgrade. Trash collecting speed. Sitä kannattaisi varmaan paijaa, koska se on nopeammin näitä. Joten bro, mulla on taas hengästynyt, bro. Boom. Out of energy. Aina vaan out of energy. Mä haluan nyt. Mä oon kertaa monta näitä, niin mä voin juot sitten. Et mun ei tarvitse ennen sitten. No ei sitten juoda eka. Sitten taas kollektetaan. No niin, taas on toi. Back. Ota tuo toi. No. Sitten mennään takas upgrade. Vuota vietty. Bro speed, no. Aina on toi. 2. No, sano. 5. Yes. Ja sitten juomaa. Ja sitten juo. No niin, ja tuosta. No niin, ja taas out of energy. Yes, katsokaa, se meni sinne. Ihan hyvä. Inhoa tätä. Pitää kävellä tonne. Kuinka paljon täällä on? Ei.
ole näin korkeita. Ai vitsi, ai! Se sattuu mua. Ehkä mä vastaan näitä. No niitä parhaita ehkä. No ja sitten juodaan. Sitten golden. Ja kertokaa kommenteissa muuten, että jos te haluatte, mä teen lisää näitä. Ottakaas hetki. No niin, ja kun mun äiti vaan taas kävi tuolta hakemaan kutsua, mutta se ei osaa englantia, niin se vaan halusi, että mä menin Suomen taas hyllyyn. Ja jos te haluatte, että mä teen semmosesta pelistä kuin Night in the Forestista Robloxista videon, niin laittakaa likejä ja kommentti, että te likkeisitte. Stamina on varmaan. Niin minulle tulee enemmän energiaa. Otetaan toi. Seelataan se. Mä saan rahaa. Otetaan tuolta toi. Missä? Sitten lyödään nää. Joo, nyt mulla on energiaa lisää. Ja enemmän säkkitilaa. Back is full. Ja heitto. Puhelin. Mitäs nää on muut? Clean Games. Aivan. Tää on joku Robloxin peleistä, bro. Oho. Oho. Yes. If toi on Roblox-peli. Shoppi. Collect trash for you. Drops the back near the shed. Okei. Eli 200 säästetään. No niin. Nyt mulla koko ajan mennä toi energia. Mä ajattelin nyt niitä pelejä vaan. Mitä mä arvan, niin ne on täällä kasassa. Mä haluan tiedä, jos ne on täällä sittenkin ulkona jossain täällä. Tossa on näitä patukoita. Vitsi laatikot. Niin. Sitten! Mut skämmättiin tosta. Bro! Mä en tykkää siitä, kun mä hetken mä voisin kiinnittää ylös. Kiipe. Mä oon ihan sekas. Apu. No niin. Mä en päästä pois. Nää on niitä parempia. Nää on kauna lisää energiaa. Yksi ei riitä. 3 riittää. Noniin. Okei, mulla on ihan melkein tällainen, joten en mä käytä tuota toista. Ja heitto menee. Ei mene. No nyt sen. Joo, se meni. Ei todistannut. Se meni tyypit. Se meni. Mä tykkään tehdä niitä Forsaken-videoita, joten laittakaa vaan kommentteihin, että lisää Forsakenia.
Meni. Bro, miten se ei mennyt? Mä olin vihdoin mennyt. Upgrades. Ottaa. Noin. Mulla ei riitä rahat. Mulla ei oikeesti riitä rahat mihinkään näistä. Mennäänkö kokeilemaan tuota ylhäältä? Okei. Hui. Duppiduppidum. Ei kokeillapas. Ei kokeilla mitään sitten. Nyt 2 näitä. Ja noin. Ja sitten otetaan ne. No. Nyt on vähän parempi. Bag is full. Ja kokeillaan. Täällä tulee trickshot. Ei! Ja. Noin. Noin. Ja noin. Ei se heitä. 200! Okei. Eli säästään 200. Nyt vaan. Ekaksi ostaa täältä näitä. Sitten aletaan säästää. Tää kaikki pitäisi juoda. Ja lisää vaan tulee. Noin. Kahdeksan. Bro! Nyt tulee mene. Kattokaa! Nyt taas mene. Joo. Mä loisasin mun aura. Boom. Okei, nyt odotetaan, että tulee takas toi töötöin, joten nähdään sitten.
No niin, taas ollaan täällä. Nyt meillä on toi täynnä, niin nyt voidaan jatkaa. Miksi täällä on hirveä? Mä en huomannut tätä aluksi. Mutta jatketaan. Noin. Taas out of... Kuinka monta kertaa mulla menee out of energy? Mutta ei päivittänyt mun energy. Okei, tehdään se, ei osta tuo. Ostaa sitten kun riittää. Ja nyt stamina. Backside. Juoman stamina. Mun kaikki rahat meni siinä. Ei vieläkään tullut rahaa tarpeeksi. No niin. Nyt pitäis olla tarpeeksi. Jep. Ja sitten juom. Ja. Mitä äsken tapahtui? Mä en painanut mistään, että pitää maksaa. Ai. Täällä on toinen tämmönen soda. Moi 25 sodasta! Oh my god, nyt äkkiä kerää sitä rahaa. Äkki. Ota. Heitä! Yes. Sitä juoksee. Hetkonen. Noniin, täällä. 500. Not enough Bro, mun on yhdestä. Bro, ja toi kai. Nytte. 20. Jäämällä se peli. Ei. Noniin. Sieltä mistä? Mihin se tuli? Täällä se on varmaan. Se on varmaan täällä. Täällä. Ai! Jes. Jes, juomia. Soda, jam. Ja. Back full. Boom. Back full. Backpool. Ja noin. Ja tuo ylhäällä näkyy, että vasta 7%. Okei. Tämä peli on rigged. Miksi mä menin tähän? Mä vielä kadun tästä. Muuten vois nyt putsata tää. Noin.
Toi oli Ain tekemältä kuva. No, mä sain Collected täyteen. Kuinka nopeeta mä... Jep. Toi on tosi nopeeta. Mutta siis... Sanokaa, jos te haluatte jatkaa tätä, mutta... Tämä video on tässä. Mä en tosiaankaan ala menemään näitä kaikkia. Mutta toi menee niin hitaasti toi prosenttimäärä. Joten tää video oli tässä. Muistakaa laittaa kommenttiin, että haluatteko te, että mä jatkan tätä. Ja niin edespäin sillä, että täällä on muita pelaajia. Ja muistakaa tilata kanavaa ja se olisi moikka!